hyvä. Se mun viimeisen lappari vei. Laulaja, säveltäjä, sanoittaja ja sovittaja. Tuhansien lööppien mies. Miljoonia YouTube-katsojia, lukuisia listahittejä, loputtomasti naisia. Mutta onnea hän ei meinannut löytää. Ennen kuin ymmärsi etsiä oikeasta paikasta. Ois olisi miestrippari. En mä tän takia lähtenyt vittu kipeänä reissuun. Pitäisikö lähteä himmaa? Pitäis lähteä. Niin. Lähetä molemmat. Miten niin en voi lähteä? Okay. Kyllä mä tiedän, missä täällä on juna-asema. Milloin se täältä 58? 14. joulukuuta. Että nuppia. Oot tullut parempaa asentoa vähän tähän länkyttämiseen. Toi pystyi valon päälle, että saada vähän materiaalia. Seppe, mene munasillaan siihen äijän viereen kattoo vähän. Siihen ihan viereen. Niin. Alta aamupainit heti käyntiin siihen. Eikä oikein jaksa tämän käden. Mä voin tulla kreikkalaisruumaista auttaa sit, jos sä ajat alakyntää. No mä en heti alakyntää. Okei, okay, man. What you doing? It's 5 minutes already. Niin meni. Mitäs se keikka meni? Menikö se ihan ok? Kyllä vitutti. Täytyy sanoa, että kyllä tässä bändissä niinku, jos joku tätä elää tuten fullest, niin se on meikäläinen. Oksentaa 50 grammaa ja enemmänkin. Jos täysillä eläminen on, että oksentaa nyt oksentaa. Jos joku haluaa nussia, niin nyt se on se paikka, koska nyt on semmoinen asento, tästä pystyy nussia. Häpykumpua tuossa. Tuo turha kuvitella, että näkee meikäläistä lavalla tänään. Kaikki ja siitä leikkaus siihen, kun mä heilun tukkaa siellä. Mä tulen ja tapaan sen. Tomilla yrittää saatana, oksena sun päälle saatana. Vittu on rasittava jätkä. Jos tämmöstä rupee kuuluu heti aamuun, niin kai siihen nyt vittu herää. Kuuluu tosta vieressä vaan. On kaksi vaihtoehtoa, joko purtsi on samansuunnassa tai sitten on joutunut psykoosiin. Shabab! Al-Shabab! Mun mielestä tähän sairaan hyvä biisi, tähän tosi kiva on herätä. Pistäkää huomenna, mut laittakaa 7 jo aamuun. Kuka tunnistaa ekana, niin saa suihioton. Erotik. Ei joo. Ei. Paikallista väriä. Tää on Valdo's People. Ei joo. Ei joo. Valdo. Valdo. Kyllä olisi Valdo's People voinut. Ei joo. Mun ensimmäinen CD oli Valdo. Can do it all the night. Se ladi dadi. Se on semmonen 5 pennin reggae jakso. Ja vituka vaan. Pam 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 pam. Kuopio tuotti aikamoisen pettymyksen tissiosastolle. Joo, sen verran täytyy siitä hommasta sanoa, että viime kerralla meillä oli strippari lavalla. Ja tässä kohdalla oli strippari. Jotenkin semmosia temppuja, että sä laittoi jalat tälleen näin, että se heilti tälleen. En mä saa jalkoja silleen. Jotenkin semmoista. Ja täytyy sanoa, että siinä vaiheessa niin ei pystynyt olla ihan selkäsuorana verkkarit jalassa. Nolla tissi. Ei ole tämmöstä leijonakeikkaa oikeesti ennen, paitsi Turussa. Ei YouTubeen saa laittaa kunnia. Mä oon kokeillut nyt, se tuli banni. En mä pysty tähän enää vittu, 40 serät ja 150. Kyllä mäkin, mä vittu hirvi sanon tosiaan. Kyllä tää työkokeilu oli tässä, että työnteko ei sovi mulle. Ei ei. Missä mun solisti on? Sä vittu, onks sun Megadethin Rastin biis mukaan? Oon. Mähän sävelsin ne biisit. Ennen kuin mä liityin Suomen Leijonaan. Sitten mä liityin heti, kun tuli vuosi 95, niin mä liityin Suomen Leijonaan. Dave pakotti. Dave on semmoinen, että se tykkää pakottaa. Mä asuin tuolla Nykissä ja Losissa. Isoja kaupunkeja. Niissä oli ratikat ja tommoset porat. Mikä on spora? Tää. Quist, Erik. 4 senttiä laadukasta premium vodkaa. Sitten tulee äidinmaitoa 2 senttiä. Sitten kauramaitoa 2 senttiä. Sitten päälle ehkäisyvaahto. Ja sit siihen toi koristeeksi niin kiehkurainen munakarva siihen vaahtoon. Tuolla mä oon nussinut tuolla näin, mä en tiedä. Tässä on ne viinijuhlat ja tommoset. Se on niinku, että 40 menee dokaa yhden kerran vuodessa. Kyrpä voi olla urheamman näköinen, mutta ei se kauniimman näköinen oo. Sulla ei oo mikään suonikas. Ei, mut kiiltävää. Maksaläiskiä siinä on. Maksaläiskä kyrpä. Se on vähän rusehtava. Oikeastaan muijat on ihan niinku hyvänäköisiä, sit voi olla isot tissitkin. Äijien kyrmät on niin säällittävän pieni. Ei, kun ne on sumennettu, koska ne on niin pieni. No sumennettu sen takia, koska ne on niin väkinäisiä, mutta sit kun on niin semmoista sensuroimaton. Ei semmoista ole. Isot pojat on kertomassa. Joo, okei. Okay. Sehän on varjellut sit yksi jalka. Ei varma, ei sitä pysty syömään torilla. Kato mun housui. Rokkihousu. Kenes pitää? Slamrake. Mä soitan Reckless-lavissa silloin, kun mä soitan Suomen Lavissa. Siis mitä, täällä on Hanna Partanen ja Irene Partanen, onks täältä kilpailevia? Joo, se oli vähän niinku Childian ja Sabian. Kokonaisuuteen mieleen. Voisin maistaa palaa. Mä liityn Reckless Lobbyin. Mä lopetan.
Hyvän näköinen tuo takalasitus. Vasemmalla puolella. Sukupuolitaudit ei tartu, jos pane perseeseen. Sillä ei tarvi kortsua. Se vähän jää paskaa siihen tatin alle, mutta se lähtee pois siihen suussa. Se on ok. Asia selvä. Hei, missä korneri on? Mene vittu pakkaamaan se satana hedissi. Haluan kertoa, niin mun on otettu suihin tuolla Henkan vessassa tuolla. No siitä nyt on jo aikaa. Kuten 10 vuodesta. 6 tuntia ja autolla. Tuliko se baariin keikalle? Jossa ei ole mahdollista vaihtaa valojen väriä. Aivan vanha setä. Meillä oli mukana tää lamppu. Saatiin edes jotain niinku liiket siihen. Millaista tätä toimintaa on? Marika Fingerus sanoi, Jani on tyhmä ja huono sängyssä. Tuohon ei tarvita mitään muuta enää lisäksi kuin, että Jani on mulkku. Ja se on siinä. Hei! Mä liityn Marabotsiin. No siinä on sentään hyvännäköinen nainen toisin kuin sinä. Siis mä olen hyvännäköinen Instagram. Suomen leijonalta sukkoja manaballisille. Aha, semmonen. Pääsin Marabotsiin. Ei, tänä keikalla. Niin joo, mä ajan tänne näin. Mä otan ne ämpärit Marabotsille, kun mä soitan nykyään siinä. Mä sain kenkää. Tää pitää olla humalassa keikoille, mä en halua olla. Kyllä se tiedät. Ole jos tää pal mittaa sanottavaa. Mähän lopetin Leijonassa 2018, niin mä opiskelin itteni hierojaksi suoraan. Ei siinä mennyt vuottakaan, kun mä osasin ne kaikki jutut ja mä olin Marabotsille antanut niin paljon hierontaa. Mä liityin Marabotsiin 2018, mutta mä sain kenkää siitä, sit kun siellä piti olla selvinpäin siellä keikoilla. Marabots? Niin. Eikö se leiskasta ollut kenkää? Niin, sen takia kun siellä piti olla humalassa keikoilla, mä en halunnut olla. Mä Maraa oikeesti hieroin tosi paljon. Mä sain sen pornolehden tuolta noin niin Johannalta. Siinä joku syy. No, jos sä lähet vittu reissuun, 2 viikkoa soitat Euroopassa kiertueella. Niin. No, käykö sä paneen vieraita muihin? En mä. Jos mä oon kiertueella, niin mä en pane vieraita. Mä olin silleen, että mut nykyään se on ton jätken povarissa. Jos et runkkaa tosta noin, niin anna heti takas. Ei oo antamassa. Et jos sä haluat oikein hyvin, niin ostaa niitä toi Ville rapsakoita kurkkuja. Oikeesti mulla kävi silleen, että mä olin Lidlillä kassalla. Ja sit mulla oli semmonen vitu hattu päässä, semmonen huoputettu hattu. Onko se Ville Haapasa? En ole. Joku ihan random muija Lidlin kassalla. Ville, jos näet tän, niin haluaisin vähän sanoa, että vaikka sun naama laitetaan johonkin kurkkupurkin kylkeen, niin ei se niistä kurkuista mahtavia tee. Mä oon käynyt Rafkinin Denniksen kanssa pitkät keskustelut, ja miten te teette sen Pasin pizza? Niin jauhetaan blenderissä sekä ranskan leipä, laitetaan lasoli ihan semmonen pikkunen niinku grr. Eikö se ollut, että noi keppanin pohjalimat kaadetaan semmoseen saaviin, ja sitten se ranskan leipä laitetaan imeytyy. Raiskaa. Niin se laitetaan sinne. Ja siitä se sitten niinku tämmösen liikkeelle. Tää on itse asiassa sama tekniikka, mitä mä käytin tossa just bändin solistiin. Nykyään mä oon Suomen leijona hieroja. Et siinä vaiheessa, kun mä sain kenkää tuolta noin pururadalta Runasmäessä, mä pääsin hierojaksi. Aktiivimallin mukainen työssäoloehto, niin se täyttyy tosi kivasti. 16 tuntia 3 kuukaudessa, niin voi hyvinkin tulla. Kyllähän tää tosi kiva on. Mulla niinku lämpii oikein kädet itselläkin, kun vähän pääsin hieromaan. Vaikka sanoin, että on mun elämässä näitä käänteitä ollut. Täytyy ihan kiitosta antaa tällä hetkellä Vesa Keskiselle, että sehän osti 20 000 meidän Suomen leijonan levyjä. Kyllä, koska mä oon mies. Ne ei ole ilmeisesti myynyt hirveän hyvin siellä kyläkaupassa kuitenkaan. Ei. Mä käsitin, että Vesa Keskinen valitsee ne artistit sinne Miljoonan Rockiin ja ottaa aina yhden hyvän bändin, sitten yhden huonoa ja jotain muita. Siellä on Kaseva pääesiintyjänä. Siinä kävi semmonen väärinkäsitys, että mä olin hieronut niin saatana hyvin Pasiin. Se oli rentoutunut niin, että se naama rupesi näyttää ihan Ville Valolta. Se oli tosi rentoutunut, valehteli koko ajan haastatteluissa. BB. Mitä toi on? Onko se paskaa, onko se kuivattua suppilovahveroa vai onko se koiranruokaa, joka on kastunut ja kuivunut? Se on koiranruokaa, joka on kastunut ja kuivunut. Onko se Viagra-ossi vielä? Joo, siis kyllä mä pillereit vedän. Mitä vihreä oli, niin se oli salatti? Valkoinen jauha, joo. Toi on niinku se on karri tai sahramiriisi. Riisi, okay. Niin. Sahramiriisi ehkä. Hei, missä se vitu ahvenkukko on? Nyt esiin se vittu niinku olis jo. Anna se kukko. Ja tosiaan niitä video ei tavallaan sisällä tuote sieltä. No, tässä meillä on ainoa oikea kalakukko, mitä se Kuopiasta voit ostaa. Kuvaajallekin tuli pikkusen semmonen olo, että mitä vittua nyt alkaa tapahtua. Haistikaapa paska. Tässä on 1,5 kiloa ahvenkukko. Annoppa se veitsi. Ei oo veistä! Ei vi... Pysäypä ensimmäisellä teppelin, niin mä käyn varastaa veitsen siellä. Ai että on hyvä tuntuma. Ai että on hyvä, kato! Kauniin näköinen aina ja vitun kova, hyvä tuntuma. Ja tää on haastava. En mä mikään hakullisen Jussi oo.